No, minäpä kerron teille tarinan, jossa on pääosassa henkilö nimeltä mies Svans. No, tämä Svans kulki tällaisen matkan, joka oli 3,2 kilometriä. Asemahenkeelle suoraan. Ja tällä matkalla hän kohtasi henkilön nimeltä Peikko. Ja jolla oli... Ei Veikolla ollut tämmöstä, mutta... Peikko kertoi hänelle toisen tarinan. Hän kertoi tarinan... Kera purehti taivaalla välillä heittäen auringon sieltä täältä. Ja välillä oli taas siellä. Kiinnostaa kiviäkin tuon tarina. Mutta Teekussi sitten kerrottuaan hetken tarinaa tällaisesta kauniista kesäpäivästä kertoi tarinan henkilöstä nimeltä Viktoriaaninen vallankumous. Ja Viktoriaaninen vallankumous taas kertoi tarinaa henkilöstä nimeltä Kullankaivaja. Kullankaivajalla sen sijaan oli erittäin tärkeää kerrottavaa. Hän nimittäin kertoi tarinaa henkilöstä nimeltä Stalin. Ja kuten kaikki tiedämme, Stalin tappoi ihan vitusti ihmisiä, tappoi, teurasti, lynkkasi, oli sana mikä tahansa, mutta tappoi ihan vitusti. Ja Stalin taas tykkäsi kertoa tänään.